Moi vaan, mä oon Reinolan Sanni Remaksilta ja tällä kertaa me ollaan täällä Sastamalan Äätsässä Kiikan Talan kylässä. Ja tämmönen ihastuttava, tää on vapaa-ajan asunnoksi rakennettu, mutta kyllä he on täällä ihan asunutkin vakituiseen. Että ei pitäisi olla ongelma täällä kirjoillakaan olla. 98 valmistunut pieni omakotitalo ja sitten on nämä talousrakennukset, eli siellä on kasvihuonetta ja puuliiteriä ja sitten tämmöinen noin 29 neliöinen lisärakennus sitten, missä on vähän varastotilaa ja verstastilaa ja sitten on vielä tommonen lämmin vierashuone, siellä on tommonen porimattityylinen kamiinakin löytyy, että sinne kun talo ei ole suuri, niin vieraat majoittuu sitten tänne oikein mukavasti. Tonttia on 810 neliötä. Ja tosiaan vaikka naapureita on, toi on asuttu naapuri, on suojassa pihamaa ja tuolla puolella ei sitten asukaan tuossa vieressä ketään. Siitä on päärakennus vissiin palannutkin joskus aikana, että talousrakennus enää jäljellä. Kiva kuisti! Asuinpintalaa. Täältä löytyy 50 neliötä ja kokonaisneliöt on 58. Siellä on pesuhuone ja sauna, sähkölämmitteinen sauna, hyvin vähällä käytöllä ollut. Ihan muutamia kertoja käytetty silloin alkuvuosina. WC-istuin on juuri uusittu ja sitten tuossa mun selän takana on alkuvuodestani uusittu myöskin sitten ilmalämpöpumppu. Iso varaava tiilerin takka, jolla tämän kokoinen mökki lämpiää lähes täysin. Ja jos et ole kotona, niin sitten ilmalämpöpumppua pöhisee. Tupakeittiö. Astianpesukonetta ei ole, mutta tuossa on sille paikka, että sen kun putket laittaa kuntoon ja hanaan sitten liitännät, niin saa astianpesukoneenkin. Ja kiva pieni puuhella. Jääkaappipakastin on juuri uusittu ja sitten on makuuhuone. Ja tuossa on vaatehuonekin vielä löytyy. Ja tuolta ylhäältä sitten, täällä on tosiaan valtava huonekorkeus tässä olohuoneen puolella. Ja tuolla on sitten parvitilaa, siellä on parisänky ja pikkusänky, että kolmelle makuupaikat löytyy sieltä. Tuossa keskiosassa tämmöinen 160 senttinen mahtuu just seisomaan, että matalaa tilaa. Mutta esimerkiksi lapset tykkää kovasti ja aikuinenkin siellä majoittumaan mahtuu oikein hyvin. Kunnan vesi ja viemäri löytyy ja sitten on vanha kaivokastelu vedeksi, että tänne pääsis kyllä heti miten muuttamaan, että nyt sopivaan kiiruusti omaa esittelyaikaa.